Niin, mutta vittu sanot, että vettää kauempana, ei ne kuuntele mua. Ei vittu. No on onneksi kaukasta tuolla. Oi saatana, mikä vauhti. Hyvin kellu. Mietihän mikä voima tuossa narttaa, minkälainen veto tuossa narussa on. Hyvä kun se pasahtaa poikki. Nyt tässä on enemmän painoa tälle reunalle. Tai siis tällä just sisäkurvi, niin se menisi ihan vituusti. Ei! Tai eihän onko se kaattu, niin ei se siis aika lähellä sitä tulla saa olla. Aika tiukkaa meininkiä!